Kasvissosekeittoa. Lähemmäs niin näin. Perunaa, porkkanaa, lanttua ja jotain pasternakkaa mitä liian. Sitten meillä on tässä puolivalmisteita. Leipää, patonkia. Ne paistetaan ja tarjoillaan keiton kanssa, joka valmistuu tuota pikaa, eli varmaan 2 tunnin kuluttua. Sitten siellä on salainen ainesosa. Palarjuusto! Taas se hyvin salaista. Paristan teille salaisuuden. Käytämme saapasekoitinta. Lisä vain kaikki ainekset. Nam nam. Hyvää.